Hyvää huomenta täältä Puron äärestä. Täällä on aikamoinen kohina, kyllä kuuluu myös tuosta Lahden moottoritiestä, mutta antaa sen tulla nyt sieltä, koska sitä nyt ei tähän kellonaikaa, kello on 9:50 aamulla, niin tähän kelloaikaan sitä ei niinku pääse, vähän tuli vettä nenä, ei pääse millään karkuun. Mutta jotenkin tämä vesi tuntui tänään kutsuvan mua tosi voimakkaasti. Tänne oli ihan mielenkiintoista kävellä, koska hanki on suht pettävää. Täällä on tämmöinen tihkuilma tänään, mutta tähän oli jotenkin tuntuu, että mä haluan kuulla ton lorinan, mikä tosta tulee. Tossa pari päivää sitten oli vielä ihana auringonpaiste ja mä makasin tuolla vähän toisessa kohtaa. Tuli tosi voimakas tunne, että pitää mennä makuulta ja niin kuin lumihangelle ja laittaa kämmenet niin kuin maata vasten. Ja aina kun mä makoilen, niin mä lähetän äitimaalle energiaa. Ja sit mä rupesin katsoa ylös. Mä otin sit valokuvankin. Ja oli aikamoinen pilvirykelmä, mikä ei todellakaan ollut luonnollisesti sinne tullut, vaan se oli just tämmösen kemikaalivanan aika semmonen iso levittäytyminen. Ja sitten mä en varsinaisesti niistä ahdistu millään tavalla, mutta siinä hetkessä mulle ohjattiin, että mun pitää oikein kunnolla katsoa sitä vanaa. Ja mä rupesin näkeekin siellä hahmoja. Eli siitä niin kun, että mä tuijotin kunnolla sitä, en siis näillä, vaan tällä, niin sieltä rupesi tulemaan mulle viestiä ja aistin erilaisia entiteettejä. Ja sit tulikin tunne, että mun pitää kääntääkin kämmenet ylöspäin. Ja että rupeaa niin kuin lähettää sellaista puhdistavaa energiaa sinne, niin kuin, ei pelkästään äiti maalle, vaan niin kuin ylipäätään ihan niin kuin kaikelle. Ja siinä tuotiin todella, todella voimakkaasti se, että me pystytään energeettisesti puhdistamaan sitä sakkaa, mitä sieltä lentää tänne. Nyt esimerkiksi kun täällä tihkuu, niin kaikki sehän laskeutuu tänne. Mutta se, että me pystytään energeettisesti puhdistamaan sitä. Ja jos jokikinen meistä tekisi vaikka päivittäin pienenkin hetken, käyttäisi sille ajatukselle, että lähettää semmoista puhdistavaa energiaa maalle, ilmalle, kaikelle, niin kuin ihan kaikelle, niin se rupeisi niin kuin toimimaan ihan mielettömänä valona. Että jos jokikinen meistä tekisi sitä, ja vaikka ei jokikinen tekisi, mutta ne, ketkä sitä tekee, niin se puhdistaa kyllä kaikkea sitä, mitä tänne laskeutuu. Että se on yksi meidän ominaisuus, että minkä takia me ollaan valittu tulla tänne, että me pystytään jalkautumaan tänne maahan ja täältä käsin puhdistamaan myös energian avulla. Ja jokikinen ihminen kykenee siihen, vaikka ei itse tuntisi, että energia virtaa, mutta se riittää se ajatus sille, että sä haluat lähettää jotain hyvää puhdistavaa energiaa. Niin se riittää jo. Ja mä tunnen saman tien, kun mulla on täällä siis käsi näin, niin mä tunnen saman tien, että mulla virtaa siinä. Heti kun rupesin tästä puhumaan. Eli vaikka ne asiat tuntuu, että me ei pystytä vaikuttaa siihen, että kuinka monta lentokonetta tuo päivittäin menee, niin me pystytään kuitenkin vaikuttaa sillä omalla valinnalla ja omilla teoilla. Eli me pystytään hiljentymään itsemme ääreen ja lähettää sitä energiaa. Se tekee ikään kuin semmoisen vähän niin kuin suojakentän, ettei se kaikki myrkky pääse sitten laskeutuu tänne äitimaahan ja meihin ihmisiin. Tämä jotenkin tuntuu olevan nyt aikaa voimakkaasti mulle tuodaan tätä, kun mä en ole tosissaankaan ennen, kyllä mä oon tiennyt niin kuin, mitä tuolla taivaalla tapahtuu, mutta mä en ole jotenkin siihen niin kuin sillai
ei ole tullut semmoista tunnetta, että mun pitäisi siihen hirveästi reagoida. Mut nyt kun tää tuotiin tää energialla puhdistaminen, niin nyt mä ymmärrän täysin sen, että minkä takia mun katsetta on viety koko aika tonne. Ja kyllä se huomasi, että heti kun oli aurinkoinen keli, niin parhaimmillaan oli 16 vanaa auringon edessä. Et usko näihin tai ei, ja varsinkin jos ei uskonut, niin kyllä se niin kuin jossakin kohti alkaa tulla siihen omaakin todellisuuteen nämä asiat. Tässä on mun omalla polulla tapahtunut paljon semmosia juttuja, mihin mä en ole uskonut, tai mitkä ei ole vaan siinä hetkessä resonoinut. Niin ne on sitten niin kuin ruvennut tulemaan vaikka vuosi myöhemmin sitten, että että näin. Et kun muistaa aina niissäkin hetkissä, kun joku puhuu jotain, mikä ei resonoi itselle, niin tavallaan kääntääkin sen niin päin, että mihin se kolahtaa mussa itsessä, jos jokin juttu niin kun rupeaa vaikka ärsyttämään. Niin jotenkin on päässyt semmoiseen itse ainakin, niin kun, että vaikka joku toinen puhuisi jotain, mikä niin kun on mulle ihan utopistista eikä niin kun resonoi millään tavalla, niin esimerkiksi sekin, niin että tarviiks mun tuomita ketään siltä pohjalta. Koska otetaan nyt tulee esimerkkinä nousi tää. Kati kokeilee just niitä laastareita ja ne resonoi Katille tosi voimakkaasti. Ja sillä on niinku kiinnostus selvittää niistä ja kokeilla ja omakohtaista kokemusta kertoa siitä, että miten ne toimii. Ja esimerkiksi mulla ne laastarit ei resonoi ollenkaan. Mut se ei silti tarkoita, että mä ajattelisin, että ne on ihan huuhaa juttuja. Vaan me tajuttiin itse asiassa siellä mökillä ollessa silloin, kun oltiin yhdessä Katinkaa, että kun Katille tuodaan tavallaan sitä kaikkea teknologiaa ja mulle tuodaan sit sitä luontojuttua. Elikkä sen takiahan mulle ei edes resonoi noi teknologiset jutut, koska mä etin kaikki niinku parantavat keinot niinku luonnosta ja niinku kaikki se tavallaan, mitä me voidaan luonnosta saada, niin se on niinku se mun polku. Ja sen takia mun tehtävä ei ole testaillakaan niitä laastareita. Tää oli niinku vaan esimerkki. Ja silti mä koen, että ne on varmasti todella todella hyvä juttu niille, kenelle ne resonoi. Ja sen takia ei olekaan pakko, niinku, että jos joku hehkuttaa niinku tosi paljon jotain juttua, niin esimerkkinä nyt vaikka tämä, että mä niinku hehkutan luontoa aina ihan todella paljon. Mä uskon, että luonnoston hyötyy ihan jokikiselle. Mutta onko se jokaisen polku tavallaan löytää ne omat parantavat asiat sieltä luonnosta, niin ei välttämättä. Et se, että jos haluukin sit johonkin niinku teknologiaan, mikä on niinku jostain tuolta tähdistä meille niinku annettu, niin se on ehkä just se, että mikä se oma sielun tehtävä on ja mikä niinku esimerkiksi Katilla ei tuu niinku luontoon samanlaista paloa kuin mulla. Ja se on sitten taas se, että kun se on niin siellä tähdissä edelleen, niin jotenkin niinku sen takia tää on tosi upeet, koska nää ei poissulje toisiaan, vaan sit kun nää tavallaan yhdistettäis johonkin ja oiskin semmonen niinku, että pystyis saamaan sitä niinku hyötyä molemmista silleen, että ihmiset ymmärtäis, että mikään ei poissulje toisiaan, että tavallaan, että löytää sen oman resonointikohteen ja mikä, että menee aina sitä kohti. Ihan sama, mitä kuka tahansa muu sanoo. Joo, tämmönen tuli tähän hetkeen. Ja jotain tuntuu, että vielä lähtis tulemaan. Täällä on jotenkin tämmönen tosi harmaa keli, mikä helposti vetää ihmiset vähän mielimaahan. Mutta ei anneta sen häiritä meitä, vaan koittakaa löytää niitä ilon ja kiitollisuuden hetkiä joka päivästä.
Tää on jotenkin mä rakastan tämmösen kosteen metsän tuoksua, tää on aivan ihana. Ja sitten kun tuolla on noi, tuossa Kuusijärvellä on noi savusaunat, niin siellä selkeästi nyt poltellaan tai lämmitellään sitä saunaa, niin semmonen, no se tuoksu mikä siitä tulee, niin se on aika ihana. Tai se, että mä haistan sen tavallaan sen palavan puun. Niin tuntuu hyvältä tuoksutella sitäkin täällä. Tänään illemmalla, tuossa viideltä alkaa live tuolla Energy Healing Johanna Karjusen kanavalla. Mä oon siellä live-vieraana. Katsotaan sitten, että mitä siellä tapahtuu. Se on ihana, kun Johanna on Espanjan lämmössä, niin sieltä välittyy kuitenkin energiaa, vaikka olisi hän sisätiloissa, niin semmoinen erilainen energia tulee. Niin odotan kyllä kovasti sitä liveä. Jotain muuta vielä. Jostain syystä tuli taas ne omat messut mieleen. Eli 7. huhtikuuta järjestä hyvinvointimessut Vantaalla Rekolan kinolla. Ja siellä on kyllä niin huikeita näytteille asettajia, ettei mitään rajaa. Odotan siis niinku todella innolla vaan sitä, että nämä ihmiset pääsee nousemaan lavalle ja kertomaan niitä juttuja, mitä heidän sisältä kumpuaa. Että jotenkin odotan myös senkin takia, että ekat messut, missä en ole itse näytteille asettajana, on pitämässä siellä Katin kanssa kyllä lavalla semmoisen luentohetken. Ja sitten siellä on lopuksi vielä tämmöinen intuitiivinen musiikkiesitys, missä on minä ja Kati ja kaksi muuta. Mikko ja Yrjö. Ja me ei olla siis tosissaan ikinä esiinnytty yhdessä. No Katin kanssa kerran kerettiin. Mutta tämmönen niinku neljän tyypin kokoonpano musiikin parissa, niin ei ole ikinä esiinnytty yhdessä. Eli luonnollisesti ei olla myöskään harjoiteltu mitään. Että se mitä siinä hetkessä lähtee tulee, niin on täysin intuition johdattelemaa. Ja jotenkin kun tähän musiikkiin nyt ohjataan niin voimakkaasti, niin mä odotan ehkä sitä juttua eniten myös messuilta. Mut joo, siellä tosissaan täytty näytteille asettaja pöydät tosi nopeasti ja ihanaa. Ja mä oon tosi kiitollinen siitä, että on tullut vieläkin kyselyitä ja ihmiset on halunnut jäädä jonottaa, että jos joku peruuttaakin osallistumisen, niin tai jotenkin niinku välillä sitä miettii, että niin joo, että mä sain vaan niinku kesällä päähän piston, että pitäisi pitää omat messut ja nyt ne toteutuu. Ja sit vaan tuntuu, että universumi vaan tuo mulle ne tietyt ihmiset just siihen hetkeen. Koska tosi monen kohdalla on tullut voimakkaat kylmät väreet, kun on lukenut vaikka jotain sähköpostia tai jotain yhteydenottoa, niin sen tietää silloin, että on kyllä nyt niin tarkoitettu, että tämä kyseinen ihminen tulisi sinne. Mut joo, tämmönen harmaus saa myös helposti ihmiset niin kun pysymään sisällä ja vähän synkempiin vesiin, niin yrittäkää löytää kuitenkin semmonen hetki, että pääsi sitten vähän haukkaa happea ja aistimaan niitä energioita, mitä siellä luonnossakin on, koska se, että jää pelkästään neljän seinän sisälle, jos on vaikka viikkokin vesisadetta, niin se voi olla tosi energioille raskasta. Et kyllä tämä tämmöinen niinku
hetki täällä pikkutihkussakin niin tekee hyvää, et ei se ennen on ollut itse sokerista, mut nykyään en ole. Niin tota. Jaha, täällä tulee mulla taas kavereita. Mikä ihan semmonen tunne, että jotain niinku haluu vielä tulla. En tiedä, tuleeko se sitten vasta siinä livessä vai mitä tässä tapahtuu, mutta jotenkin on semmoinen olo, että jotain haluaisi niin kuin tulla ja mä en ihan täysin saa kiinni, että mitä. Jotenkin tulee niin kuin ainakin luonnon henget nousee. Avun pyyntö. Niin. Niin, luonnonhenget pyytää, että te kaikki pystyisitte lähettämään sitä energiaa. Koska siinä on paljon isompi merkitys, mitä niin kuin saatatte kuvitellakaan. Ja myös se, että älkää roskatko luontoa. Tulee vaan semmonen suuri avuksi pyyntö. Tai avun pyyntö. Ja jotenkin näytetään vaan niinku käsiä, missä energia virtaa. Elikkä sille on tässä ajassa nyt jotenkin tosi iso tai tosi paljon isompi merkitys sillä, että lähetettäisiin energiaa, vaikka se saattaa tuntua välillä niin kuin ihan semmoiselta tyhjänpäiväiseltä, että varsinkaan jos ei tunne sitä, että se virtaa. Mutta se virtaa meistä jokikisestä. Ihan jokikisestä. Vaikka me ei uskottaisi, että me osattaisi, niin me osataan. Siinä tosissaan riittää vaan se oma ajatus. Mitä me halutaan lähettää ja minne. Ja tämä äiti maa ja maailmankaikkeus toivoo, että ne tässä hetkessä nyt niinku kytkeydyttäisi siihen omaan sielun viisauteen ja lähettäisi toteuttaa sitä, mitä varten me täällä ollaan. Et nyt jotenkin tulee niinku sanat, että nyt on aika. Jotenkin tämä vesi liittyy tähän tosi oleellisesti. Tämä nousi mulle jo viime videolla, tämä vesi, silloin mä olin siellä merenrannalla. Joo. Joo, se liittyy nyt tähän jotenkin tosi voimakkaasti. Ja eilen sain taas vimman aloittaa taulujen teon. Nyt aloin vähän eri tyylillä tekemään, niin tulee vähän erilaista. Erilaista, että oli ihana saada se semmoinen inspiraatio taas. Että mulla tuli 2 taulua melkein kokonaan valmiiksi eilen jo. Ja jotenkin ihana, kun aina tarttuu siihen, että mihin ohjataan ja lähtee toteuttaa sitä, niin silloin tietää, että se on täysin niin kuin kanavoituu se, mitä siihen tulee. Ja ne ei varsinaisesti mulle itselle resonoi se, mitä siinä on, mutta mä tiedän, että oikeat ihmiset taas bongaa ne. Ja niin kuin, että mä oon tehnyt ne tavallaan tietyille ihmisille jo etukäteen. Niin kuin sama miten nämä mun aikaisemmat taulutkin, niin jokainen niistä on löytänyt uuden kodin tavalla tai toisella. Että yksikin taulu oli semmoinen, että kun mä menin tuossa käymään Kuopiossa viimeksi, niin mä otin sinne mun ystävä Annen luokse yhden taulun. Ja mä annoin sen taulun Annelle ja mä sanoin, että tää tuskin on teille kellekään, mutta sä tiedät, kenelle tää kuuluu. Ja sitten Anne on vaan silleen, että aha, no niin, asia selvä. Mulla tuli vaan tunne, että se pitää antaa Annelle ja Anne tietää, kenen se on. Niin jotenkin aina asiat on mennyt
just niin kuin on pitänyt, kun vaan luottaa siihen omaan tunteeseen. Mutta nyt mä jatkan täällä oleilua ja nautin tästä tihkusta, ja koska vesi on niin puhdistava, että ihan sama missä muodossa se tulee. Ja toki tää myös sulattaa tätä lunta, tämmönen keli, että saadaan nopeammin se maa näkyviin sieltä ja näin, niin kaikkea hyvää tähän päivään ja. Mä lähden tänne lumihangen sisälle. Niin. Ei kai tässä muuta kuin muistakaa rakastaa. Moi moi!